Nyt olette tehneet erilaisia tekoälysovelluksia ja toivottavasti päässeet niitä myös testaamaan ja esittelemään. Toivottavasti työ oli antoisaa ja mielenkiintoista. Mutta miten tämä liittyy ihan tavalliseen arkeen ja elämään? Jos esimerkiksi YouTubeen ladataan joka päivä yli 700 000 tunnin edestä videosisältöä, niin miten ihmeessä YouTube tietää, mistä videoissa on kyse? Tietenkin luokittelemalla videot. Tekin teitte luokittelijoita, jotka kykenivät tunnistamaan eri asioita. Suoratoistoalustojen luokittelijat pystyvät videossa esiintyvän kuvan ja äänen perusteella antamaan videolle sopivia tunnisteita. Koska sosiaalisen median alustoilla käyttäjiä on valtavasti, on luokittelijoilla ja suosittelujärjestelmillä valtavasti dataa, jota hyödyntää, jonka avulla oppia. Esimerkiksi sopivan videon suosittelu on helppoa, kun aktiivisia käyttäjiä on paljon. Jos useat käyttäjät klikkaavat pelivideon jälkeen tiettyä musiikkivideota, nousee se muidenkin pelivideon katsoneiden suosituksiin. Mitä enemmän käyttäjiä, sitä enemmän klikkauksia. Mitä enemmän klikkauksia, sitä enemmän dataa. Ja data tekee tekoälystä vahvan. Mietipä tätä. Oletko käyttänyt sovellusta, joka rohkaisee sinua ottamaan kuvia ja videota joka päivä? Voitko olla varma, ettei tätä dataa käytetä jonkin luokittelijan opetusdatana nyt tai tulevaisuudessa? Sosiaalisen median alustoilla tekoälyllä on yksi päätavoite. Sitouttaminen, eli käyttäjien pitäminen mahdollisimman kauan sivustolla, mahdollisimman aktiivisena ja käyttäjien palauttaminen takaisin heidän lähdettyään. Tiesittekö, että sosiaalisen median alkuaikoina syöte, eli fiidi, oli mahdollista selata loppuun? Luokittelujen ja suosittelujärjestelmien avulla on kuitenkin pystytty tekemään nykyään kaikille tuttu loputon syöte. Onhan se kätevää, kun ei tarvi siirtyä seuraavalle sivulle, vaan saat jatkuvasti uutta sisältöä ruudulla. Valitettavasti loputon syöte on kuitenkin myrkkyä ihmismielelle. Me emme ole hyviä lopettamaan asioita kesken, jos meille ei anneta siihen mahdollisuutta. Sosiaalinen media ei ole ainoa paikka, jossa tietoa kerätään. Myös selaillessamme verkkosivuja meiltä kysytään, saako sivu kerätä meistä tietoa evästeiden muodossa ja käyttää evästeitä. Lähes kaikki meistä klikkaavat nopeaa kyllä, ihan vain refleksinomaisesti, mitään ajattelematta. Evästeet ovat tiedon murusia, joita sivusto lähettää selaimellesi. Evästeiden avulla esimerkiksi verkkokaupat muistavat, mitä lisäsit ostoskoriisi, vaikka lähdet pois sivustolta. Evästeitä käytetään myös merkittävästi mainosten personointiin. Näin tekoälyn avulla voidaan vaikuttaa myös vahvasti meidän ostokäyttäytymiseen. Luokittelijaa tehdessä varmasti huomasitte, kuinka opetusdata vaikuttaa siihen, kuinka hyvin tekoäly pystyy toimimaan. Jos luokittelijalle annetaan arvioitavaksi kuva, jollaista ei sen opetusdatasta löydy, se ei välttämättä pysty luokittelemaan kuvaa. Vastaavasti, jos vaikkapa robottiauto on opetettu vain kesäolosuhteissa, ei sillä voida Suomessa turvallisesti ajaa. Siksi sanotaan, että tekoäly on hauras. Tätä haurautta voidaan vähentää laadukkaalla opetusdatalla tai pitämällä olosuhteet suhteellisen samanlaisina. Haurauden lisäksi tekoälyn toimintaan liittyy vinouma. Jos tekoälyn opetusdata on liian yksitoikkoinen, siitä saattaa tulla esimerkiksi syrjivä. Kuvia piirtävän tekoälyn opetusdatana on käytetty valtavia määriä kuvia. Jos pyydät sitä tuottamaan kuvia opettajista, kuvissa esiintyy yleensä naisia. Vastaavasti, jos pyydät sitä tuottamaan kuvia jalkapalloilijoista, niistä lähes kaikki ovat miehiä. Tätä kutsutaan vinoumaksi. Tekoälyn opetusdataa tulisi siis monipuolistaa. Vaikka tekoälyllä on kyky toimia itsekseen ja tehdä uskomattomiakin asioita, ei se silti ole ihmisestä irrallaan. Tekoälyn kehittäjien omat arvot ja asenteet valuvat usein tekoälyn toimintaan, vaikkei se ole aina kehittäjien tarkoitus. On tärkeää muistaa,
että tekoäly on työkalu. Ja aivan kuten millä tahansa työkalulla, voi tekoälylläkin tehdä hyvää sekä pahaa. Vastuu on sillä, ken työkaluun tarttuu. Vanhan sanonnan mukaan tuli on hyvä renki, mutta huono isäntä. Voisiko samaa sanoa tekoälystä?